Moro. Moro. Videopeli ees kaatunut. Ei. Etkö lähtenyt pihalle? No juu. Joo. Tuu hyvä peli. Missä sitten nyt olit? Me ollaan tulossa sinne päin. Mut missä se possu oli? Se oli täällä ihan East Sorella. Ja tässäkin on... Tässä niinku... Niitä juoksee täällä missä sattuu. Oho, Markku tulee sieltä. Plöts. Tarvitaanko mua täällä vielä? Possu, ei, ihan ei välttämättä. Hei, tota! Täällä on tavaroita tynnyreissä, joink. Joo, no otan niitä. Joo, kaikki kanunan kuulet ja kaikki ne talteen. Possu tossa. No, miten mä saan possu? Yes. Tossa. Sä olet possu. Missä Black Coated Pig? Tule. Ai, väärä nappi. Noni. Piggy. No, pig. Tää on painaa pohjassa vai mitä? No kutsu oikein sitä possua, ei se nyt muuten sen tuu. Häh? Kiire vasenta, miksei mitään tapahdu? Pitääks mun tiputtaa tää ja sit käydä hakeen toi? Jos sulla on jotain... No. Mitä hittoo? Sun pitää vaan juosta sen perässä tarpeeksi pitkään. Joo, jos sulla on se kori kädessä. Possu. Posu. No. Kyllä tässä muita pelaajia vastaan taistellaan. Sääli, että vielä mitään sellaista ei ollut. No. Maasikunnan laivamyllytykset, ei ole paljon näkynyt. Ajaa se... Se... Se näytti ton mystisesti. Koska se näytti kyllä siltä, että pitää painaa vasenta nappia, niin nähtäisi sitten... Eikö oikeeta nappia, mutta se haluskin... Vasenta nappia. Koska me tavallaan muita merirosvoa vastaan? Sit kun joku tulee vastaan semmonen, jonka kanssa me voidaan tapella. Missä niitä possuja nyt on? Hui perkele. No täällä saara, eikö se saara, tää rannassa on yksi possu. No joo. Vai muoko sä jahtaat? Mä hukkasin sen oman. Niin on, niin. On sekin aika mielenkiintoinen kohde jahdata. Mä saavutan sitä. Piggy. Oink. Missä oli possu? Näitä possuja kuuluu niin vitun joka nurkassa. Mut mä en näe yhtään. No tuu tänne rannalle vitun homo. Täälläkin on, mä juoksen sen possun kanssa. Mä oon Helmeri täällä, selkäs takana. Nyt vasemmalle, oikealle. 180, täällä, pompin kallion päällä. Niin täällä on possu. Possu. Hyi, mitä vittua, se on lurtsi. No mitä vittua, mulla on täällä jo. No mitä sä sit täriset siellä? Missä sun possu? Mä ihmettelin, että kun possu kuuluu koko ajan jostain, niin... Perhän se olikin mulla tässä häkissä jo. Oi vittu. Oi vitu invaliini. Mitä mä näen nyt? Että on... Äijä metsästää possua täällä sitten viimeistä päivää. Ei sulla possua siellä sisällä. Onhan. Eihän oo. Onhan. Ei mulla näy. Mulla näkyy tyhjä häkki. No mulla on possu, joka ei tykkää olla veden alla, noin. Kyllä mun ruudussa näkyy, että se on possu. Kyllä mulla toimii. Ei mulla oo possu. Tuu hyviä äijä. Hei, meidän vene on ihan puolillaan vettä. Miksi? Kato nyt, possu. Perkele, kyllä nyt. Eihän täällä vettää. Ei no, kyllä. Tosi. Kyllä mun ruudulla. Missä se possu ne on? Tossa. Mä haluun nostaa se. Siit mun hyvältä huijaukselle huikko. Puukkoo pöytää vaan. Puukko pöytä, ei vittu tuu alas sieltä. Pistäks mä uutta vai? Joo. Mihin sä ne possu nyt viet? Mä en itseasiassa tiiä. Meillä on sekin... täällä uusi. Pitää löytää tommonen. Mä vien tän possun tänne. Se on... Ei kun eiks tää sitä samaa vielä? Joo, long cove. Joo, mä voin käydä zoomailemaan. Ei kun vittu, mä oon kännissä, ei tää toimi. Kyllä Samsi saa. Tossa noin, on long cove. No. Northeasti. No, mä koitan päästä sinne. Ankkuri nousee. Mä autan. Mä ohjaan, mä ohjaan. Näetkö sä Helmeri, missä mä en possua? Mä soitan, mä viihdytän teitä musiikillani. Älä saatana viihdytä meitä. Noni, kiitti. Viihdytä meitä hukuttautumalla. Täällä on Helmeri possu. Tulee kärry. Fei. Mä menen akrobaattisesti ton... Vittu toi hatanan vammanen putoo, noni. Toivottavasti tukeudut siihen hanuriis. Onks tuolla... Särättekö te vähän noit purjeet, no niin. Ei, joo. Missäs päin meiltä tulee? Selviääks toi äijä, kun se tippuu tuolta alas? Mistä? En mä tiiä. No nyt toi sun... Niin nyt toi sun soittaminen kuulostaa heti paremmalta. Niin. Heti kun sä putosit. Kannatti pudota siis.
Ei, missä se nyt soittaa? Ei ku Helmer, eiks meillä nyt oo purje päin vittua just? Pitäis kääntää toiseen suuntaan. Hei, ota sä siitä, niin mä otan täältä. On näköjään, joo. Oh, ne oli väärään suuntaan, sori. Toi häväs noi. Niinku näin, niinku näin. Noni. Ja nyt. Niinku runkkaat niinku näin, niinku näin. Niinku näin, niinku näin. Seppo. Seppo on pihjo, Seppo. Olis meillä lähellä? Ei olla. Mulla on Mars jäätellä. Ei mä ajan ton possun pois. Anna sä ne olla siellä. En. Mikä vittua sä saa raitista ilmaa? Pelottii. Mie sen kannin alle lämpösee. Hiljaa. Ja pannulle vai? Se unohtuu tonne. Pitääks sitä syöttää? Ei. Hyvä kepillä päähän. Mä otan banaani, mä syötän sille banaani. Pakkoruokit possua, vittu hyvä ei. Hei meit, jättäkää mut tänne. Tää on mun saari. Ammuittes tykillä sinne. Lonely Islandi. Sehän on se artisti. Niin no. Ja se juoma. Ei kun se on Long Islandi, sori. Niin ja aistii, no joo. Se on taas sit se räppäri. Käyt sä hei IPllä etsiinkö seuraavan saaren tuolta taas? Mä voin käydä. Nyt on, siis kumpi on löydetty? Me ollaan Lonely Cowlia menossa, että me tarvitaan se kartta vielä. No siin se on sun. Nää on raakipi. Ai mikä kartta? Se on tuo, Sailor's Pointi. Se on ihan vitu eri kulmassa. Ysäri vasemmalle. Mihin suuntaan tästä? Vasemmalle. Eli, mikä se nyt sitten on? Nyt saa muuten kääntää aika haipakkaa. No, ankkuri alas, ankkuri alas! Tää menee muuten aika lähelle. Meni ihan vitun täydellisesti. Ihan just niinku elokuvissa. Paitsi, no joo. Ei repeytynyt vaan laiva sellainen paskas. No. Päästään tästä uima, tai lähtee helvetin helposti sitten vittuun. Vai tarviiks mennä nostaa ankkuria? Ei. Ollaanko me menossa tänne saarella? Joo joo, tänne saarella. Ah, no sitten, no niin. Sitten. Mä haluaisin, että me tehtiin vaan hätäkäännös. Eee, toi oli ihan tarkoitus tänne parkkeelle. Hands, at the hands. Captain's hammock, at the campfire to the north, you are almost there. At the captain's hammock, at the campfire. Almost there. North. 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 Mennään tänne northiin. North. Onks siellä joku hammokki? Täällä on joku northi. Possu. North. No niin, missä riippumatto on? Hiljaa kärmes. Mitä helvetti? Possu. Mitä se sano sitten? Mihin suuntaan? Se sanoo, että 5 south by southwest. Yksi, kaksi, kolme... Kärmet, olkaa nyt hiljaa. Mistä vitu vammana saa kiivetä satana kiviä ylös? Mä löysin sen! Mulla on ihan pettämätön suuntavaisu ton kanssa. No ei toi ihan hirveä vittu niinku raketti tiedä tuohon. Älä nyt saatana vittu! Ötti mötti. Mä aloisin kyllä merirosvotaisteluun. Missä se vene on ollut? Joo, tuolla näkyy tuo pitkänä. Tänne päin vaan. Eksyin, joo tuolla nyt. Eri tänä joutuna ohjelmassa teho piirtää noin pitkälle. On hiljaa. Kyllä ihan tasasta 60 kyllä menee, älä nyt siellä. Näin lastenpeli 2018, pitäisikin pyöriä. Ei juu. Silti aikuiset miehet pelaavasti. Aika nolo. Ihan perus show. Oi, yks. Joku. Mikähän lisähessu se nyt oli töissä. Mitä pelaatte sitten aikuiset miehet tietokonepelejä? Vai videopelejä? Kyllä, no, ei vitussa pelata! Se on lasten homma! No mullahan just tossa siis niinku tämmönen niinku... Siis... Pelannut putista ammatikseen niinku ihan kovalta se oli joskus. Mä oon mikä se oli mun Twitchin nimeä vaan tänään? Mikä se on, että mä tuun kuuntelemaan striimiin tänään?
Vittu äijä on 40, se on vittu niinku 190 pitkä vittu kuutarkku. Ne. Mihin vittu meidän sit pitää mennä? Sit meidän pitää mennä pane. Ei itse jaksa sailor spawn. No niin, tähän on selkeä. Joo joo, me mennään vaan tänne kun Northwesti. Northwesti, kiitos. Mä vähän rimmaan. Ankkuri ylös. Ankkuri ylös. Joo, hei, ankkuri. Ankkuri nappi. Hei niin, mä ostin täällä mun äijälle uuden tukan tuota kaupasta, niin pitää käydä laittaa se päähän. Tota on kyllä hölmö peli. Missä mun tukka on? Noniin. Ei kun se olikin parto, sori. Tuolla on vene, mä näen vene. Vitu kunnon hippi. Southwestissä. Southwestissä on vene. On niin vitu kaukana. Se on kyllä niin vitu kaukana. Mutta tossa se huomaa, kuinka vitun pitkällä noin vitun kynttilät tuolla näkyy. Nyt possu hiljaa. Anna sen possun noin. Meillä on semihyvä suunta. Semihyvä. Mä en tiedä. Mennään nyt, kun mä käyn kattoo navigaattorista. Oh. Aika vitu hyvin tällä silmämääräisesti lasken. Aika hyvä. Mä käyn kattoo tästä mun tomtomista. Tomtomi, hiljaa, nyt sinä. Sit tulee joku polder gate tulee. Mut kotio. Tom, vie minut kotiin. Oi saatana, kotti oikein vatsasta. Se oli jossain Doctor Who -jaksossa, kun oli 1800-luvun. Joku juniori antoi ohjeita, niin mikä sun nimi on? Mä oon Tom Tom. Olet mitä voi enemmän. Sit se yks halunnut saa jää räjäyttää hevosensa. Miks? Ihan perussa setti. Se oli vittu huono hevonen. Niin. You have failed your mission. Sit se oli kaivausgranaatteja siin. Toinen tulee, lopeta nyt. Make it stop. Hei, me tota törmätään tommoseen pienen siirtolohkareeseen tosta, jos me jatketaan tällä kurssilla. Ai, tollanen pikkunen. Tää saattaa huomata, jos oikein tarkasti kattoo. Niin missä? Miksi ei tota piirretty karttaa? Ne, jotka on osunut siihen, niin ne ei oo jäänyt kertoon, että tässä on sellanen lohkare. Se on aika silone. Se on aika pehmeä. Ja tää päätellä, että me ollaan ensimmäiset, jotka menee sen ohi, on... Älä... Siinä on joku jäänyt kato rahteineen. Ei perhänä. Pitääks nyt kääntyä vähän vasuriin? Katsotaas. Joo. Vasuri. Vasuri nappi. Onks se toi tuolla vitu pitkällä? On varmaan, tässä on joku pikkusaari. Tossa on toi pikkusaari. Joo, ja sitten tuolla, joo se on toi. Sen takana. Ihan vitusti vasuri. Mä käyn kattoo navigaattoria. 45 astetta vasuriin. Joo. Suoraan tonne, mikä toi nyt on? Tää helvettiä. Länteen. Vestiä vaan. Joo. No tästä vesti. 7 navigaattoria päällä. Vittu sä ajoit ohi kuulukohta. Vittu mun taunu, se oli yksi tehtävä. Siis yksi tehtävä. Ja veri tuti. Jaha. Mut vähän joutuu luoviin kuule, kun mennään vastatuuleen. Siis onks toi joku... Mikä vitun saari toi, missä on muutama palmu tuo vitu? Se on joku pikkunen. Se on muutaman palmun saari. Jukka niin siis... palmukoti. Jukka. Meillä puuttuu... Putin. Palalaikka. Sisi. Sandy Sallows. Mut meiltä puuttuu se etupuri, että me voitais ajaa virsi. Ah! Noniin. No toi vitu hölmä tippu taas alas. Hetkinen, nyt sitä tomtomia. Nyt mä oon täällä taas. Suoraan eteenpäin vaan joo. Mikä se noisto? Onks se nyt toi siinä suoraan edessä? Mulla on niin kaunis tää ukkeli, ettei niinku mitään järkeä. Mitä se joraa siellä nyt? Lopeta. Mäkin haluun tanssia. Tää mun aina näyttää hölmöltä. Joo. Kyllä se on toi suoraan edessä. Joo, joo. On helmeri pois nyt sieltä. No vähän, noin. Helveri. No vähän rimmuun. No jäbä löi oikein. Meni vahtii sitä saatana arkkuria. Ja meidän tarvii mennä niinku tonne... Ei tarvii. Vasemmanpuoliselle saarille.
Vasemmalle. Mä sen tarkkaan mihin mä oon menossa. No joo. Kurjat on ihan vitu kierros. Yks on eri päin. Vitu helmeri. No ne on ihan sama kun me ollaan myös vastatuuleeksi, nyt on yks haide. Ei. Se on kyllä kittää, mutta ihan totta. Me tässä pystyy ajaa sillä virsikirjalla. Se oli kyllä villin näkö. Mä näen palmun maata näkyvissä, land ahoy! No missä sinun kello on? Soita sitä kelloa. Se on ylhäällä. Mulla kello jäi kotiin. Noin. Mä en sit näe hevon vittuakaan. Joku mennään katso vasemmalle vitusti. Vitusti vasemmalle. Joo. Mä en tiedä tosi tarkkaan mihin mä ländään. No. Mä en nähnyt vaan, kato mitä. No tässä on helveri tietoinen, että toi hidastaa meidän vauhtia eksponentiaalisesti. Mikä? No ei kai se nyt niin paljon jästä. Kyllä me tällaista kävelyvauhdillakin päästäis. No mennään lähelle. Lähemmäks. Joo joo. Joo joo. Niin helmeri varaudu kohta vetään ankkuri. Ei vie vittu pitkään aikaan, tässä on no joo, mut mä kato varaudu, että helmeri tietää sit. Joo ei, katokkaan helmeri osaa. Ja huoma, mennään vastatuuleen, että se on nyt hirveästi tehdä purjeläinen. No älä ei oo ton värinä. Ihan kohta. Joo. Nyt kiskas. Ja alhaalla. Ihan okosti meni. Joo, mä oon ihan tyytyväinen sun panokseen tässä. Tässä. Vähän lähemmäs oltais voitu mennä. Jep. Mihin me nyt mennään? Eestä ja takaa. Ja toi läpi. Oho. Keski, mikäs, millä saadaan me nyt ollaan? Ei mitään vitun käry. Ollaan täällä keskimmäisellä nyt. Täällä on luola. Luola ihan. Nyt jumi. Täällä on luola ihan perkeleesti. Niin no. Mä kans menin johonkin luolamaan ja sitten varmaan löydän näin takaisin. Mikä vitun mesta tää on? Aika nice. This is good. No niin, ai se meni jo. Se on toinen vielä jossain, toinen narkku. Kato, pikkusaarella tonne. Voiko näistä luolissa löytää randomisti arkkuja? Voi. Voi. Niin kuin äskellä saarella, missä me oltiin, niin siellä löytyi random arkku. No okei. Okay. Se saattaa olla vaan jossain vitun puskassakin, niin kuin ihan. No perkele, koht sattuu. Noniin, noin. Mikäs se näistä on? Toi. Tää on muuten ihan perhana hidas kaivaa tätä arkkua. Possu hiljaa. Toi älä nyt tää tuolla vittuu enää. Voi jumalauta nyt. En mä katso, löydäks mä tätä tänään pois. Mennään sieltä vai? No niin varmaan täältä jo. Sen löys, niin mä hän no, näköjään en. Kaivan ohi. Kaivan ohitte. No se on ihan hyvä vaihtoehto sekin. Hyvin jäi. Miten he luovat niin ja huutelee? No nyt pääs. Jävät ei osallistu ollenkaan ja huutelee siellä tuolista. Mä oltiin keräämässä tarvikkeita. Vittu mä no löysittekö te niitä? Paskat täältä mitä en löydy. Perkele. Hello Kitty flashlight. Niin siis tässä pystyy siis pölliin esim. Toisten koko laivan. Okei. Okay. No ei periaattees mun. Siis onks täällä jossain joku sika joka huutaa ihan vi... No tossa jossain on nurkan takana. Se on toi helmeri kun se joutuu kantaa tuon laatikkoon se huutaa aina. Onks täällä sika? Ei täällä. No sinä. Missä vitussa se saatana sika? Vittu rasta. Se on siellä kannana. Täällä. Siis tääkö ta... Mitä se nyt huutaa? Tässä ruoki. Ruoki sitä. Pitääks sitä ruokkia? Mä vitun mastoa. Pitääks sitä ruokkia? Ei tarvi. No mitä vittua se sitten huutaa siellä? Pystytkö sä tässä antaa banaaneja? Mä olis viemäs välis vai otetaanko me lisää puhkoa pöytään? Meillä on tässä semmonen kuusarkku kallo ja... No mitä vittua se sika nyt kiljuu?
No niin, sillä hei, pitää antaa ruokaa. Täällä noin. On pulkka pöydässä. Noi vittu jätkät. Pystyy olemaan ruokkimatta possua. No nyt se on saanut banaania. Niin, nyt se on hiljaa. Siis annatte sitä oikein sille banaani? Joo, mä annan useamman banaani. Se on hiljaa. Älä nyt liota sitä. Jätkät ei osaa ruokkia eläimiä. Hei vittu, se ei Pitääks ne... Knucklers Bay. Alkaa olemaan vähän aadasta täällä. Tarkkuva tänne. Pituun vieres. Onks se toi vitun iso tossa? Mä vien näet kannen alle näitä arkkuja. No. Onks se niinku legitisti toi meidän takana oleva vitun iso? Oh. No vittu. Mä otan ruorista kiinni ja rupeen veivaan. Hehe. Mihin voi meidän veivata? Mä veivaan tästä vasemmalle vitun täysin. Toni Helmeri, sit ankkuri nostoo. Joo. Näitä yhden ankkun tonne. Mä ne vie niitä sinne alas, kun niitä niin on perse hakeessa. No me siirretään ne ennen kuin pitää viedä. Miks vittu pitää tehdä niin helvetisti töitä rampata edestä? Häh, pitää olla pientä projektia, kato. Niin just. Pitää katsoa, että kukaan ei tehdä jotain. Ei, tää on töistä opittu. Ei oo helppo olla merirosmo. No ei oo. Tää vähän... Meriotso vittu. Merimohmo. Kar. Oli kyrpaissonit, mihin me mennään? Ai tonne. Smugle. Smugle. Ketä? Sisälle. Joo. Mennä vaan. Kato, morjesta. Moro. Tere. Kenen mä? Ei, mä tulin vähän jutuille tässä. Mä en koita painaa täysiä. Mä käännän vähän näitä kurjeita tässä. No, mä soittelen, meillä on musiikki. Älä enempää, älä enempää! Se kato, siinä kohtaa, kun se ottaa tohon tuuleen kiinni. Niin, siitä kuuluu sellainen lesahdus. Joo, niin, sit se niinku... Kuuluu samalla ääni, kun, kun kissa laittaa haukkuun. Tiedätkö, miten kissa laittaa koiraa. Tiedätkö sä, miten kissan saa haukahtaa? Kataa siihen päälle pensaa ja sit tää sitten tulee. Tää tulee. Niin. Ja miten koiran sana kuulostaa kissalta? No. Syvä jäädyttää sen ja ajaa sirkkelin läpi. Miau. Miau. Se kyllä ajaa sitten varmaan lehmäkin kuulostaa kissalle ja kaikkea muuta. Niin. Kaikki vahvilla. Vahvilla. Mitä vitsoja oikeesti? Häh, tämähän oli vanha juttu. Ja, porukka, ja mä oon ainoa niin vitun tyhmä, että mä nauran näille. No sä oot hölmö mies. No niin, nyt niitä koordinaatteja sinne solaan. Joo, vitun sinne vasempaa. Laguuni. Sininen laguuni. Hei Fattone, hei. Fattone, kato. Ei maksa mitään. Windows 10, Xbox, mikä se oli? Pässi. Game Passi. Onks, ei se aukko oo tossa saatana. Suoraan. Kuppaa, on, täällä, suoraan. On täällä yksi helkkari perinut. Miks täällä kuuluu moottorisahan ääni? No minä! Toi on aika tarkka sit muuten tällä veneellä. On muuten hienon näköinen saari. Tossa on muuten tommonen shipwreckikin. Otetaan säkkiä pois vähän. Tossa on shipwreck, joo, tossa oikealla. Joo. Niin Fattone. Xbox, sitten vaan ihan Game täysiä pääs. Käännät. Vähän lagaa. Taas. Mulla on pingi vittu 110. Ei taitu. Kari, nyt äkkiä. Joo, äkkiä. Nostapa äkkiä ankkuri ylös, vittu. Joo, äkkiä. Ei varmaan nosteta, kun te rei... Noni. Nosta! Nousee, vittu. Noni, käännä vitun sika. Joni, suoraan! Suorasta! Kiihpeellä tuu nyt pois sieltä vedestä, helvetti. Iso mies. Sä tuo... Tää veri, se on niin vitun mukavaa! Voi vitun kulkee. Herra, täällä on märkänä! Herra alikersantti, täällä on märkä. Nimenomaan. Eiks meillä yhden purjeet on vielä? Täällä vedetään muuten se ihan vitullinen nuukkari. Todellakin, et päästään heti pois. Overflowing, line of the gold, sun must be laista. Vasempaa, kaikki vasuriin. Eikö tuolla oli vielä? Nyt osuu vet... Ei vittu, et oli lähellä. Se oli täydellinen. Täydellistä suorittamista. Vittu, me ollaan hyviä.
Ja nyt on komeesti. Close at the bell at the wooden ruins on the north beach. Okei. Okay. Kato, siellä otetaan JPL huomioon, että mä en oo tänään vetänyt sitä 14 pisseä pohjalle. Noni. Pelissä ja tässä. Ja vittu tää. Sinne toiselle puolelle. Löytyykö täältä jotain? Ei tätä voi kaivaa, kun tässä on kuin merirosvo hauta. Ei, täällä tuli merirosvo. Eikö noita epäkuolleita? Epäkuolleita merirosvoja. Niin. Mihin se JPL meni? Mihin vittuun se nyt menee? Mä oon täällä vitu. Pohjoispuolella. Täällä jossain vitussa. No minäkin tulen. Rinteen yli ja toiselle puolelle. Yli ja ympäri. Niin. Fattone on homma. Täällä. Täällä on tää tämmönen. Paskaluola ei löytynyt mitään. Ei vitsi, mä oon täällä päällä. Niin. Tässäkö nyt pitää kaivaa? Ei, tässä on tää Bella. Tapaatko ton vitun kärvesken tosta? Voiko sitä lyödä lapiolla? Ei. Voi. Eikä voi. Mä oon sitä mun sniperillä. Sitä voi ampua sniperillä. JPL, tossa on öttimötti. Ai vittu. Ootteko te tarpeeksi pohjoisessa vielä? Voi vitun. Me ollaan ihan oikealla huudella, mutta... Joo. Tarvi huutaa mulle. North by Northwest. Tänne joku arvotus. Aha. Kuplaa. Oliko se 6 askelta? 6, joo. Grab it and run. Häh? Nyt se katos, no niin. Oho, kultainen arkku. Mega arkku. Eikö sinä tää kyllä vene komeelta tuolla? Tää on kyllä ihan vitu nätin näkönen nyt. Ota Helmeri screenshotti. Money shot. Tää on tervetullut. Hei, tää on tää parempi arkku vielä. Vittu se on syvällä. Mistä täältä saa screen? Noni, se on. Lätä nyt meneen täältä. Hei, mä pisko vielä. Mitä vittua? Mm. Ei nyt vitun OneDrive tuli sieltä. Hei, käytä kaikki. Täällä on tikkaat ylös. Juu. Niin, ota nyt mua satanan perse silmä. Joo, mä tuun varmistaa nää tikkaat. Mä menen etsiin ton seuraavan... No mitä vittu? Hehehe. Mitä perhänä? Miks se niitä banskuja on? Sun perse, hei se. Tässä on tämmönen Assassin's Creed juttu. Hyppy. Älä hyppää sen. Päättyy varmaan tosi. Tuolla on tota luuranko tuolla kalliolla. Aika jää. Vittu siisti. Hei, pyssyn kuteja. Se on hypännyt alas. Noni, mä menen nyt. Joo, mene sä. Ja miksi sä kattoo muuten sen luolan? Tota... Vittu se on... Se on melkein Golden Sand Southpostin vieras. Kävikö sä kattoo ton se luolan? Se on ihan vitun kautta. Ai... Se on ihan vitun kaukana. Ei. 8 klikkiä. Ai vittu, JPL mua ammutaan. No mä tuun. Save my nuts. Millä? Ai mä kuolin! Kuolit? Ei. Vittu hyvä äi. Mä pyysin tuu auttaa, niin sä menit kuolee. Mä yritin kaikkeni, ja vähän enemmän. Isä minä yritin. Helmeri. Mä yritin täysin. Oi vittu. Mitä laitan valo päälle, että sä löydät? Joo, laita valo päälle, että mä näen sinne. Valo päälle, valo pää. Missä se... No joo, vittu. Mitäs joo. Tässä tapahtuu, kun kuolee? Susta tulee kummitus. Okei. Okay. Mun täytyy käydä laittaa tuo kannella banaani perseeseen, että mä saan hipaa. Give me the banana. Sitten vaan tota... Nom. Pitäis päästä tota, pois. Tota, joo. No sitten tankkuri ylös ja kerran alas suoraan ja käännetään vaan oikealle. Eiku vasemmalle ihan vitus. Täysi. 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 Mä tän uudella. Mä tuun auttaa kans ankkurissa. Missä sä oikein kävit? Mä kävin tuolla kuolleen. Aavelaivalla. Joo niin, niinku siellä oli se, tässä oli ku semmonen. Jees. Mä kävin sitä vanhaa kaveria morjestaan siellä. Noni. Tähän kääntyyköhän tästä täys? Kääntyy. Käännetään toi purjeen. Kääntyy, mahtuu, sattuu, mutta kun tekee mieli! Hiljaa. Kuka nostaa purjeet? Ai jaa. Mä nostan purjeet, se kääntyy kato paremmin. Joo. Niin just Helmeri. Vittu mä houkuttelin sitä vittu. Kääntyy, anna mennä! Minä sanoin, että se menee, niin se hyvin kääntyy. Kääntyy vittu hyvin. Nyt, no niin, nyt suoraan. Siitä purjeet alas vaan.
Vitusti höki. Hökiä. Tää on vähän niinku kaasupohjaa, mutta vittu varjot alas. Ja se mikä vittu? Kato kun menee hieman. Ja se frekki on tossa vasemmalla, vasemmalle joo. Päin. Sitten vitusti vasuri. Jees, tuute vasemmalle. Joo, vasuri. Easti, easti. Joo, vitusti. Oho, nyt nappaa. Käännä. Tönä. Käännä enempää saatana. Käännä. Vitu käännä. Käännä. Käännä jo. Harder. Voitko nyt kääntää? Live, lisempää, kovempaa. Äkkiämpää. Ketä me nyt väistetään? Ei ketään, tuon toi rekki. Mitä meidän helverin mutsi? Häh? Miks se lilluu vedessä, hölmönainen? Miks vittu se meni sinne? On vitullinen valas. Niin me mennään, mennäänkö tonne? Tää on vittu ihan väärinpäin tää paatti täällä. Ankkuri, alas. Ankkuri alas, joo. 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 Joo, kiva kun tää on tällainen nurinkurin hasusti tämä laiva. Täällä on banaaneja. Täällä on vittusti banaaneja. Työnnä perseen. Täällä on, no mä löysin ainakin yhden arku. Täältä ihan alhaalta, mutta vähän niinku ylhäältä kumminkin. Niin. Upside down. Hei, täällä on tällainen lilluva piekallo. Mä otan se. Hei. Ota pillikalli. Kuule, revon tulet. Revan tulee. Tuu nyt reva sieltä. Tuu nyt auttaa. Kävis joku kattoo sen katteeni, vittu saatana. Mä en oo vielä vittuun kattonut, koska tää mun kusimuna tukehtuu. Kapteeni vittu saatana, on kyllä mielenkiintoinen. Missä se kapteeni on? Tässä ei täällä ole jotain leukoja. Onko hyviä vai huonoja leukoja? Hei, tässä on meidän kaveri! Seven Roos, mitäs tässä ihan jees? Vähän merimohmoilua. Moro Seven Roos! Mitä kuuluu, vanha Pieru? Hei, se on toi satana Haikala, ai! No niin on, se on mun kaveri! Mä oon niinku ei kato, se on ihan mussakin! Kun... Se haistuu. Se ei oo enää mun kaveri. Se ei oo enää mun kaveri. Mä tapoin sen. Mutta kun se puri mua. Ja eikö siinä rekkiä vielä mitään? En mä ainakaan nähny siellä. En mäkään. No mä taas toi... meidän... Voi vittun possu on nyt hiljaa. Mä käyn puukottaa sen sinä häkkiin. Vittu mä en jaksa. Vittu! Hei mä käyn... Pikkutukiaista ei saa vahingoittaa. Pikkutuksu. Siis toi kuulostaa, no. Siis toi kuulostaa ihan myös niinku lampaalta. On nyt vitun sika hiljaa. Lyö sitä, se kuolee. No en, ei vittu, mulla ei pan... Jätä se siihen, mulla on banaani. No ruoki sitä. Ei, vittu väärä nappi. Ruoki, feed the pig. No ruokista. Sille kelpaa mun banaanit! No niin. Sitä. Sä oot lyönyt sitä, siksi lyön läski. Noin, hyvä. Ole hii... Vitsi, se rupee silti valittaa! Se vihaa sua. Ai vittu, tää veden liikkuja vai saatana! Voi vitu hyölemä. Tais mä possun tästä kaiteen läpi, en. Pysty... Goodbye! Niin meillä on meno. Goodbye! Missä, Helmeri, mä oon sun yläpuolella, näet sä mua? Oli kiva nähdä! Tipahdit sä nyt johonkin? Eh? Mies yli laina. Onks meillä mitään hajoja? Jatketaan matkaa, mä en... Ai vittu! Ai saatana. Mä tipuin se tällä. Älkää kosketa, mulla on kaikki kondeks. Puhuks sä laivasta vai itsestäs? Tää pyörii. Ei vittu. Mikä? Pyöritäänkö me tarkoituksella ympyrä? Joo joo, poltetaan kumia. Hei, mä oon kyydissä jo. Joo. Ei me olla menossa. Juu. Southwest. Noni, yes. Straight after Compton. Joo, mä olin ihan samaa paikkaa menossa. Comptoni. Ai kun Afganistani leikkii merirosvoja. Afganin merirosvoja, ne on kyllä parhaita. No hyviä äijä. Irakiservoilla. Irakiservo. No en kyllä tiedä, milloin Rainbowi. Joskus sitten. Tää on niinku, tää on se. Täällä on hieno ihmisen olla. Di. Mä otan tuon ihan valon päälle. Mitä soittaa tässä? Oi vittu, mä tipuin taas! Vittu, kun vois heittää tää harppuun noita sun niskaan, kun sä yrität kiivetä takaisin laivaan. Kato, mulla on pala. Oho. Mersyn ledi tuikkus kasvu. Ylläri, et Helmerillä on taas hommat tekemättä. Mitä? Niin, tuppas kattoo, mikä täällä on? Mikä siellä? Oh! Ei vittu. Sori, pitää varastoissa. Ihan niinku töissäkin. Mä en unohdi.
No vittu, tuli vähän juttuja. Joohan tauolla. Tuli samassa ruumipaikassa vai? Olla. Juu. Hyvin jäi. No joo. Voisin muuten juoda tässä nyt tää mun tuopin tyhjäksi. Missä mun Bischofeni on? Jusu. Mä oon täällä keulalla taas, et mun ei voi sattua mitään pahaa. Missä mun äijä tuoppi on? Tossa. Noni helmeri. Siri limpsissä. Ho? Mennään vähän lintaseen. No vähän. Lintas on vitu jees mennä. Mihin me nyt mentiin? Oh shit. Mä esimerkiksi tuonne outpostiin. Hommosta. Ajetaan ohilla. Tuo ylläri. Rimmataan purjeita. Olisiko jonossa tuonne tuota, saarelle? Joo. No mennään nyt. Siis tää ei oo kännissä oikeesti ekon vitun tuopin jälkeen. Joo. Mitä sä töli? Ja sä oot tää ihan Älä meidän sikapossua. Pikkutukia. Pikkutuksua. Jäikö se sinne mastoon? Jäi. Joo, se on siellä. Mä en uskalla kyllä lähteä sinne puukepille kävellä. Siis tää äijä niinku liikkuukin vielä itestä. Täällä Mitä tässä lukee? Mitä tässä lukee? Mä katson heti kun mä pääsen siihen kartalle. Siis siinä on juustonaksu. Joka on homeessa. Missä se nyt menee? Kato. Mä oon tässä. No se on juustonaksu. Alan selvitä. Land ahoy! Tuolla siprekki. Oikealla siprekki. Oikealla muuten siprekki. Siellä on siprekki. En mä jaksa mennä sinne. Mä haluun eka käydä hakeen tuolta. Voidaan ottaa se paluumatkalla sit. Ylläri. No kun me yritetään tulla kumminkin samaa reittiä takaisin. Mä oon ihan kompoundin vieressä, niin mä en välttämättä haluu mennä vetää tätä. Mä en nyt suutu vittu. Perkele! Rauhoitu nyt. Vittu ei. Okei. Mä en ole tarpeeksi kännissä tähän hommaan. Sä tarpeeksi pedofiili. Kiitos. Mitä vittu toi nyt tarkoittaa? Niinpä. Noihin kansiin tottuu. Joo. Hei, mä oon ihan suoraan, niin me ollaan melkein ajattelin vaan ilmoittaa. Hei, tossa on jo muuten kivä seessä. Joo, tarvittaa vähän sen johonkin suuntaan kääntyä ne. Mieluummin oikealle. No eihän tässä mitään hätä. Mä hoidan hommani täällä. Haluatko joku vähän tsekkaan? Steven Ruusun. Ihan vituillaan taas. Joo. Vasta tuuli. Ei kun niin, no niin se on vasta tuuli. Käytäkää oikealle vaan suora. Joo, kaikki oikealle niin voidaan saada ihan vähän. Ihan vähän höpö. Ihan pikkasen vaan höpö. Tässä on hemmoli kaiken näköisiä persereikiä. Tää meidän tuksu. On yllättävän hiljainen nyt, kun mä tulin pitää sille seuraa. Mitä hittoo? Viekö sä sen possun kautsia ylhäällä? No soita musiikkia sen. Niin noin. Noin mutkalle. Tässä saa olla kyllä enemmän merirosvotaisteluita. Niin. Aika vapaasti on saatu mennä kyllä. On. Siis just se, että mä ainakin haluaisin kunnon mättöä. Ehkä tällä lastilla ei välttämättä, mutta... No ei tällä enää, mutta siis sillä on muuta vaan, voisi lähteä ihan... Joo. Joo, okei, voidaan mennä etsimään taisteluja jostain löytyy. No sehän passa. No niin, perämies Helmeri. Tuu moppaa mun peräreikää. Koitetaan saada löytää täältä optimaalisia puriasentoja. Niin, taas vältellään töitä. Näytetään siltä tehdä jotain. Ei tää parisuhde toimi noin. Oho. Tulee syvää tuskaa siellä. Niin tuo mastossa, kun tuo JP:llä soittelee. Kyllä. Voi vittu. Hei! Mä teen sen tää hommia, mä spottailen täällä. Niin, viihdytät sitä meidän sikaa. Joo, pikkutuksua. Tää näyttää muuten oikeesti pikkutuksulta. Niin siis pystyykö tässä pelissä päivittämään tätä laivaa tai ostamaan parempaa tai mitä? Eiks kosmeettisia juttuja? Kosmeettisia. Niin, mut joo, muuten ei pysty, joo. Joo, ei. Hiljaa, hei. Piki. Tuksu! Se juttelee vaan nyt, sillä on juttuja. Ota possu! Noin, hyvä. Kiltti tuksu. Tää on paljon... Nyt hiljaa!
Jaha, katsotaas karttaa. Joo, tossa on toi laituri. Joo. Täältä mä löysin viimeks kaks random arkkua. Ankkuri sit ihan just vaan. Joo. Ankkuri valmiin. Ankkuri, jes, laskevaa. Ankkuri laskee. Ai vittu, ala puto. Aika vittu täydellinen. Pää-dä-dä-pää-pää-pää-pää. Mitä vittuu? Mä lensin tänne satana laiturin taakse. Voi perhana, nyt mä unohdin mihin mä olin menossa. Pigi. Epämääräisiä kaikkia vittu saatanoita. Est, hati. Me tarvittais kyllä tuksulle kaveri. Jep. Ja kaikki saarat on kyllä vittuna ihan samanlaisia. Enää hirveästi poikkeet toisistaan.